Miten sulla on mennyt? Miten mulla on mennyt? Mä tiiän. Vähän on kyllä sellainen, taas semmonen olo, että kaikki konit on samanlaisia, ei jaksa. No ei, eilinen päivä oli kuitenkin hieman tavallisesta poikkeavaa, kun pääsi olemaan siellä AMP-kisossa ihan lavalla. Tuli aluksi semmoset kauheat kuumotukset, että iskeekö mun kauhean rappikuume siellä, mutta kyllä se sitten oikeastaan heti kun pääsin lavalle, niin sitten se jännitys laskikin heti silleen tasolle. Että. Onko fania näkynyt? Niitä tulee sille joka toinen minuutti. Joo. Joskus jopa tiheämmin. Ei ole kaikkea kiinnostaa vaan. Terve. Muistatko sä mut vielä? Se oli toi Dragon 8, niin mulla oli semmonen vihreä semmonen pitkä puku päällä. Mä sanoin, että mä olin joskus sun kaveri tuolla festivaalissa. Olisin ostunut vanhempis pokkeri, mutta kun se uusimman, mutta ei olla. Mä en kyllä myyty. Eilen oli hyvä. Vituttaa. Mä en eilen tiennyt, kun mä näin tuon Janilla vastaan illalla, että sillä on uusin pokkari. Sieltä mä ajattelin, että mä oon ollut. No pitää mennä kauppaan. Yes. Eilen Sivassa olisi ollut niitä vielä. Oh, helvetti, en oo tiennyt mitään niitä. Sivassa oli eilen, kun käytiin. Sieltä mä ostin sen muunkin. Bogar. Uusimman Bogar. Ootaa olla nällu. Onko jo? Kellohan on jo. No onhan se jo puoli 20. No se on ihan mitään, mutta kun pari keksi. Janin lattia, tässä on vähän väliin jotain perunoita ja nakkeja. Mä en näytti limuroida. Kato, mä syön olkaa sillä keittiö semmoinen sydän. Että mulla on syön aina siinä tietsan päällä. Joo, mä lähden nyt tästä. Että hyvä! Konin jatkoa ja kaikkia muuta. Ja terkkuja kaikille katsojille YouTubeille. Hyvin, tässä menee. Katsotaanko video vai? Joo. Nyt lähtee. Tervehdys täältä Dragonin ihmeellisestä maailmasta. Tää tapahtuma on paisunut 4 vuodessa ihan törkeästi. Tää on niinku festari. Sinne meni joku. Mitenkäs sulla on mennyt? Siis niinku ihan, että mitä oot sä ollut täällä koko viikonlopun? Mä tulin tänään vasta nyt tänne, kun ei päässyt eilen. Okei. Okay. Joo, ne on käynyt ostamassa yhden pehmolevan. No ne. Semmonen Armin pehmolevan. Okei. Okay. Joo.
sulla on lätäkön taita nuppari. Joo. Itekin pitäis hommaa joku tänne. Joo. Erittäin tyylikäs. Mutta on siinä vähän lähtenyt sitä. Niin, no mut näkee, että on käytetty. Joo, ja mulla on nyt tilattu niin... Titan semmonen levipuku tilattu. Ah, jaa, okei. Okay. Että sitten pääsee kossaamaan. Kun mä oon kuullut, että pari kuukauden päässä taas tulee joku koni, niin joo. Siellä mä ajattelin käyttää se, sitten kun kyllä. Nyt ei päässyt käyttämään vain. No, syksykoni. Mä en muista mikä se on, mutta silloin on luultavasti Helsingissä ainakin jotain. Joo. Ja sitten on Tampere Kupliikin täällä jossakin vaiheessa, mutta siihen on vielä aikaa. Kyllä. Mä voisin sanoa tuohon vielä, että tilatkaa tää jätkä, tää tietää mitä tekee. Joo.